täydelliset kengät frisbeegolfiin. Morista, mä oon Pesosen Benjami. Oon pelannut frisbeegolfia. Tää on nyt jo 9. vuosi, mikä tässä lähtee pyörimään. Ja kengät on ollut semmonen asia, semmonen murheenkryyni oikeastaan koko mun elämän. Ei pelkästään frisbeegolfissa, vaan muutenkin. Ja frisbeegolfissa mä oon koittanut tutkia ja etsiä, että mitkä on tähän lajiin sopivat kengät. Mä oon kokeillut monenlaisia kenkiä. Jopa oon saanut ihan sponsorinkin ja olin yhden ison firman tämmöisenä ambassadorina, että olisin tuonut ne frisbeegolfiin, mutta ei nekään, ne ei miellyttänyt myöskään. No, Vivo Barefoot on sellainen, mikä mussa alkuun aiheutti ärsytystä. Vähän samalla kuin frisbeegolf oli kans mulle sellainen, että se on semmoinen hippien golfi, se on semmoinen köyhän miehen golfi. Ja mulla oli samanlainen ärsytys näihin Vivon paljasjalkakenkiin myöskin. Ja musta tuntuu, että aina kun mua ärsyttää joku, niin se oikeasti vetää mua puoleensa ja vähän sillä lailla kutittelee. Mulla on tässä tosiaan tämmöset Vivon Geo Raceri Knitit. Knit on tätä hienoa kudosta, mitä tässä on. Ja nää mä ostin alun perin toimistokengiksi. Mä halusin kevyet, hengittävät kengät ja nää oli ne. Ja sit tietysti Suomessa yleensä kun ollaan ilman kenkiä kotona sisällä, niin sit mä halusin toimistoon, että on semmoset niinku ihan kuin ei olisi kenkiä, mutta kengät. Tässä ne on. Mua houkutti ottaa nämä testiin frisbeegolfia, koska nämä on niin kevyet. Keveys on mulla niinku ykkösjuttu, koska meidän pitää frisbeegolfissa liikkuessa olla ketteriä. Frisbeegolf on siitä uniikki, että me liikutaan sivuttaissuuntaisesti ja se ei ole verrattavissa mihinkään muuhun urheilulajiin. Sen takia tämmönen niinku kevyt rakenteinen, matalan profiilin kenkä, joka myötäilee sun jalkaa, on aika optimaalinen frisbeegolfiin. Näissä on tämä Active-pohja, joka on aika minimaalinen. Tässä ei juurikaan ole mitään kuvioituu pitoa. Olisi voinut odottaa, että nämä on liukkaat, mutta nämä puree yllättävänkin hyvin. Kun mä otin nämä käyttöön ekan kerran ylipäätään, mä olin sillä, että voiko kengät tuntua tältä. Mun omasta historiasta sen verran, että mä asuin lapsena Papua Uudelkiinealla. Siellä paikalliset oli pääsääntöisesti ilman kenkiä, paljon jaloja. Ja me lapsena opittiin mun veljen kanssa olemaan paljon jaloja ja vietettiin käytännössä koko meidän lapsuus ilman kenkiä. Joten itselle tämmönen siirtyminen paljasjalkakenkiin on aika luonnollinen, koska musta on aina tuntunut oudolta semmoset nykyaikaiset, modernit, paksupohjaiset, pehmustetut kengät. Jokainen voi mennä katsomaan tämmösen 8 minuutin lyhyt dokkarin kuin Shoespiracy. Siinä puhutaan paljasjalkakengistä ja siinä puhutaan, miksi me käytetään nykyään teräväkärkisiä, korkopohjaisia kenkiä. Ne on alun perin ollut muotia varten ja nykyään mennään aika paljonkin niin kuin muoti, mukavuuden ja käytännön edellä. Mut nyt tullaan tähän frisbeegolf-käytäntöön. Miten nämä toimii ja sopii frisbeegolfiin? Tämmöiset Vivon kengät on tietysti aika arvokkaita. Nämä on hyvin hintavia, mutta nämä on laadulla tehty. Tosiaan tässä on hyvää tämmöistä kudottua kangasta, laadukasta materiaalia. Se mitä mä toivoisin, että tässä olisi tupla tikkauksella kiinnittää pohja. Harvoissa kengissä on. Ne on yleensä liimapohjaisia. Mutta mä toivoisin, että olisi tikattu. Näillä pystyy ketterästi liikkumaan sivuttaissuuntaisesti. Ja se on frisbeegolfin A ja O. Kun me liikutaan ristiaskelta tehden kohti pönkkää frisbeegolf-heittoliikkeessä, meidän tarvii olla ketteriä. Kun mä teen kuivaharjoituksia mun olohuoneessa, niin mä pystyn olemaan kuin mikäkin sujuva kaselli. Mutta sitten kun mä laitan semmoset paksupohjaiset maastokengät jalkaa, niin kas kummaa kaikki ketteryys häviää. Mutta kun sä laitat tämmöset vitsin sukkakengät jalkaa, niin se ketteryys pysyy siinä, mutta tilalle tulee myös pitoa ja myös semmoista mukavuutta ja tukea. Ja tämmöiset jalanmyötäiset, missä on leveä lesti, sopii meille suomalaisille. Me ollaan lättäjalkaisia ihmisiä ja tässä sun jalka pystyy olemaan vapaasti. Toisin kuin nykykengissä se puristuu, se sun varpaat sillä jotenkin epäluonnolliseen asentoon ja se myös vaikuttaa epäedullisesti sun lihaksistoon jaloissa ja aiheuttaa jopa ihan elinikäisiä vammoja. Tästä on jopa tutkimuksia, että kun käyttää paljasjalkakenkiä, niin jalan tukilihakset vahvistuu ja muutenkin sellainen kontrolli ja silloin myötävaikutuksia myös koko sun muuhun kehoon, koska sun hermot jalassa välittää viestiä muualle sun kroppaan, niin sun koko hermosto on symbioosissa, kun sulla on jalatkin terveellisessä tilassa, vaikka ne kestääkin aika paljon semmoista rajua rasitusta. Mutta siihen ketteryyteen vielä, kun me rullataan sivuttaissuuntaisesti missään muussa lajissa ei tehdä, niin senpä takia frisbeegolf on ongelmallinen tavallisten kenkien suhteen, koska kenkiä ei ole suunniteltu siihen sivuttaisliikkeeseen. Ainut lähimmät kengät, millä tähän sivuttaisliikkeeseen parhaiten pystyy, on paljasjalkakengät, koska näissä ei ole paksua korkoa eikä paksuja reunoja. Se pystyy tosi ketterästi liikkuu kuin balleriina sivuttaissuuntaisesti. Ja se on se, mitä me haetaan. Tässä kengässä on tosi joustava profiili.
Eli tää elää sun jalan mukana tosi hyvin ja ketterästi. Se on ihan kuin ei olisi kenkää jalassa, ja se on se, mitä halutaan frisbeegolfissa hakea. Sen takia mun mielestä nämä on todella sopivat ja täydelliset frisbeegolfkengät. Voisiko nämä olla täydellisemmät? Toki. Mä toivoisin, että näissä olisi se tuplatikkaus, ehkä jotain pieniä vahvike-elementtejä, mutta frisbeegolfissa on turha odottaa, että kengät kestäisi yhtä kautta pitempää. Meidän lajissa kengät on ikään kuin autossa se kuluva osa, eli niitä pitää säännöllisesti vaihtaa. Ja niihin kannattaa investoida. Riippuen toki siitä, että mitä sä haet. Jos sä et halua, että kengät menee rikki, niin osta laskettelumonot. Ne ei varmastikaan mene rikki, mutta niillä sä et myöskään ole ketterä. Eli siinä pitää vähän puntaroida, että mitä sä haet. Yksi aspekti on vedenpitävyys tai Coretex. Mitäs jos mä sanoisin sulle, että ammattipolkujuoksijat ja suunnistajat ei käytä Coretexia? Ne mieluummin kastelee sukkansa märäksi, kun ne juoksee siellä metsässä. Ja jos sä käytät Coretexia, se vesi jää sinne kengän sisälle. Se ei pysy muutenkaan se sun jalka kuivana ja se ei pääse sieltä ulos. Ne käyttää mieluummin kevytrakenteisia kenkiä, jotka hengittää ja päästää sen veden ulos ja se ei haittaa, vaikka se sukka kastuu. Mutta jos sä meet vaikka aamulla ulkoiluttaa koiraa puistoon, niin sit sä voit laittaa Coretexit, ettei sun kengät kastu aamukosteudesta. Mut Coretexia ei ehkä kannata lähteä tavoittelemaan, että hae kengät, jotka on ketteriä, joissa on hyvä profiili. Jos sä haluat enemmän tekstuuria tänne pohjaan, niin kannattaa lähteä jollain FG tai SG pohjalla, mitä Vivo myös tarjoaa. Näistä Vivoista mulla on vaan positiivinen kokemus. Kaikki mun seuraat kengät hankkiin, niin ne tulee olemaan paliselkakenkiä, koska mä haluan vähän palata lapsuuteen. Semmonen asia vielä, kun mä eka kerran laitoin nää jalkaa, niin mä sanoin siellä liikkeessä, että voiko se olla totta, että kenkä tuntuu tällaiselta. Mä en voinut uskoa. Mä olin sillä, että ihan kun laittaisi joku vitsin uimakengät jalkaa. Tai sillä lailla semmoset jalanmukaiset, jalanmyötäiset kengät. Ja suunnittelussa on tärkeää, kun suunnitellaan kenkiä, niin suunnitella se kenkä jalan mukaan, ei suunnitella jalka kengän mukaan. Siinä ei ole mitään järkeä. Listataan läpi vielä hyvät ja huonot puolet tämmöisissä paljaselkakengissä. Eli hyviä piirteitä on keveys ja tämmöinen kosketus ja tuntuma maan pintaan, ketteryys, laadukkaat materiaalit, olo, jota ei tunne muut kengät jalassa, on vaikuttanut positiivisesti omaan heittoon. Ja sitten huonot puolet. Niitä on mun mielestä aika vähän. Mä oon ylipäätään sen kannalla, että jokaisissa kengissä pitäisi olla aina pohjan ja muun osan välillä tuplatikkaus. Ne tahtoo nykyään olla liimapohjia vaan. Se alkaa ajan myötä vähän siitä kulumaa. Sitten toinen on se, että kun kyseessä on tämmönen aika hengittävä kenkä, niin tämähän päästää kaikkea tomua ja likaa läpi. Eli sun jalat tulee olemaan aika likaset ja tomussa, mutta se on se hinta, mitä sä maksat. Ja se on myös sit se kolmaskin huono puoli, että tää ei oikein sovellu märälle kelille. Paitsi jos sua ei haittaa märät jalat, mutta sit tää pohja voi olla vähän haasteellinen märällä kelillä. Mut sit on onneksi eri pohjia. Mähän itse käytän näitä sillä, että mulla on sukka jalassa. Jotkut saattaa olla niin rajuja tyyppejä, että ne pitää näitä ilman sukkia, mutta ne alkaa haisea aika nopeasti. Kannattaa käyttää semmosia sukkia, jotka antaa sun jalan olla mahdollisimman löysä ja leveä, koska monet sukatkin puristaa sun jalkaa kasaa. Sitten on tämmösiä vedenkestäviä sukkia, eli sun, jos sä haluat säilyttää semmosen mukavuuden, niin moni on niitäkin kehunut. Kaiken kaikkiaan paljasjalkakenkä on frisbeegolfiin todella sopiva kenkä. Uskaltaisin melkein väittää, että omasta mielestäni frisbeegolfkenkä. Ja niille, jotka ehkä tähän asti jo epäilee, niin tää ei ole Vivon maksama mainos, kumpa oliskin, terkkuja vaan. Mutta mä vaan itse uskon tähän ja halusin tehdä tämmösen videon, koska ei kukaan puhu frisbeegolfiin soveltuvista kengistä. Se mitä mä sanon, että ei kannata lähteä odottamaan, että sit sul tämmöset kengät kestää useita vuosia. Se riippuu ihmisestä. Mä oon itse tämmönen 70-kilonen kukkakeppi, niin mulla ei ehkä tule niin paljon painoa ja rasitusta kenkään, niin se saattaa kestää mulla kauemmin. Se riippuu ihan sun tyylistä heittää, jos sä juokset oikein rajusti tai käytät asfaltilla tai muuten, niin kyllähän nää kuluu. Mut on hyvä suhtautua siihen, että mistä sinä maksat. Joo, eli nyt sun täytyy kysyä itse tässä kysymys. Haluatko sä satsata frisbeegolfin kannalta laatuun, että sä oot ketterä ja sulla on kevyet kengät jalassa? Vai sit haluatko sä satsata, että ne on mahdollisimman massiiviset ja tuetut ja kestävät, että ne kestää mahdollisimman kauan? Kestävyyttä kannattaa miettiä ehkä semmosena niin kuin neljänneksi tärkeänä prioriteettina frisbeegolfin kannalta. Tää vaan on kulu, joka tulee frisbeegolfin mukana, mutta kengät ylipäätään on semmonen asia, millä sä voit parantaa sun elämänlaatua. Ja klousaan vielä mun viisaan ystävän viisalla sanoilla, kannattaa panostaa kaikkeen, mikä erottaa sut maasta. Autorenkaat, lattia, patja,
kengät.